Jo vuoden verran Paimion raitilla mopoautoilut Heidi Halkosaari kokee Paimion liikenteen mopoautoilulle turvallisena. Mautulla matkataan kouluun, harrastuksiin ja tapaamaan kavereita. Heidi on huomannut rauhallista tahtia etenevien mopoautojen herättävän ajoittain autoilijoissa kärsimättömyyttä liikenteessä. No mites nämä muut autoilijat suhtautuu suunhun, kun sä liikut tuolla mopoautolla? No jotkut ihan hyväksyvästi, mutta jotkut välillä vähän silleen, että me mennään kauhean hiljaa ja haluaisi ohittaa tosi nopeasti. Liikenneturvan mukaan jonon muodostus ja mahdolliset riskiohitukset tulevatkin mopoautolijoille usein takaa. Takaa tulevan liikenteen seuraaminen ja ennakointi ovatkin erityisen tärkeitä mautoillessa. Aina ei kuitenkaan ennakointikaan auta. Esimerkiksi kerran mä ajoin vähän isompaa tietä, niin mä ajoin aika reunassa, mutta kuitenkin yksi autoille yritti ohittaa mut meillä melkein tuli kolari, kun vastaan tuli toinen auto. Oho, no miten se tilanne sitten? Sitten se vastaan tuleva auto, se vähän siirtyi syrjempään, niin sitten se mahtui siitä välistä just. Eli käytännössä katsoin, että menitte kolmen rinnan sinne. Joo, kyllä. Oho, no pelottiko sen jälkeen? Tärisikö? No vähän, joo. Henkilöauton kuljettajan olisi hyvä muistaa liikenteessä, että varoituskolmio mopoauton takana varoittaa paitsi kuljettajan kokemattomuudesta liikenteessä, myös poikkeuksellisesta nopeudesta. Mopoauto etenee enintään 45 kilometriä tunnissa. Eli pelottaako sitten kulkea liikenteessä tämän mopoauton kanssa? No ei oikeastaan muuten kuin jossain isolti alku autota ja kovempaa sitten sen verran, mutta ei muuten. Mopoautoilun liikenneturvallisuus on parantunut vuoden 2011 mopokorttiuudistuksen myötä. Mopoauton ajamiseen tarvitaan AM121-luokan ajolupa ja myös BA- ja A1-luokan ajokortit oikeuttavat mopoauton kuljettamiseen. Mikäköhän mopoautoilijaa arveluttaa autoilijoiden liikennekäyttäytymisessä? Ne leimaa just, että jos on sattunut jotain kollareita jotain mautojen kanssa, niin sitten leimataan heti, että joo, että noin mopoautot on niin vaarallisia semmoisia, vaikka autoilijoillekin voi sattua ihan samanlaisia tilanteita. No Kunnallislehdessä on viime aikoina ollut jonkun verran kirjoituksia mopoautoista ja autoilijoista ja ehkä tämmöisestä rallaamisesta esimerkiksi tuossa Paimion jokirannassa ja muuta. Niin mitä mieltä sä oot näistä kirjoituksista? Ei mopoautoilla kauheasti ajeta tuommoista rallia, että enemmänkin mopoilla ja sitten autoilla. Niin mun mielestä ne kirjoitukset suuntautuu aika paljon just mopoautoihin negatiivisesti. Mitäs ohjeita antaisit autoilijoille silloin, kun he kohtaa sut tuolla liikenteessä? No ei yrittäisi niin hätäisesti ohittaa, että antaisi nyt vaan mopoautojen mennä ihan rauhassa ja sitten kun tulee sopiva kohta, niin sitten vasta ohittaa. Mm-hmm.